Joo, eli iltaa vaan, eli perjantaita mennään tässä ja nyt on toi tosta Tappara S-pelistä katsottu toi eka erä. Ok, oli eka erä, että 1-1 mennään, että nyt vähän katsella ja on tiukkaa vääntöä on, että tollasta ja kävin vähän Litlissä tänään pyörähtämässä ja kun kävi niin hassusti tänään, että mulle napsahti 60 euroa pelikoneesta. Pelasin kympin vain kolikko pois, mutta tulikin 60. Oma pois, sain omat takaisin ja voitin pelkästään 50 euroa voitin tänään. Mä oon voittanut keskiviikolla mä aloitin pelaamaan, mä voitin silloin 55 euroa, torstaina voitin 31 euroa, nyt perjantaina 60. Hirveet summat on voittanut. Ja sitten mä kun olin Litlissä, niin Litlistä ostin itselleni, kun mullahan on tossa, täällähän on nää mun nää saatanan paskat urheilukengät. Nää on ihan saatanan perseestä. Meni ekan kerran, kun mä otin nää käyttöön, niin yksi kynsi meni ihan mustaks, kun mä käytin niitä. Rakko tuli jalkaan ja sit mulla oli kynsi, mun hyvät ei kynsi lähtenyt varpaasta, kun kynsi meni ihan mustaks. Mäkin ihmettelin, että mitä hittoa kynsi on ihan mustana rakkojalassa. Aivan perseestä ovat kengät. Sitten mä kävin Lidlissä nyt. Ja oli joku 20, oliko ne 20, olisi niin 21 euroa. Joku sen verran olisi ollut, niin tällaiset. Oikein juoksukengät. Tittididi. Juoksukengät. Pitäis nyt auttaa jalkaan, kun mulla on se lättäjalka. Nyt pitäisi olla semmoset kengät, että toimii. Ihan näppärän näköiset nämä on nämä kengät, eikä ihan, ei ole kovin semmoset perseistä, kun mä en yleensä tykkää käyttää tällaisia kenkiä, kun ne näyttää vähän sellaisilta, ei ole niin, ne ei ole miehekkäät. Yleensä mä käytän bootseja, se on lännen tyyliin, ja ne on semmoset, ne on parhaat kengät, mutta kun niille ei juosta eikä urheilla, eikä olla se tehdä lenkkiä eikä pyöräillä, niin pitää olla jotkut kengät sitten, että näin on ihan sanotaan, että näissä on tää layout niin kun kengissä ihan kohtalainen. Sanotaan 2/5 nää layoutti, ettei oo mitkään kenkien näkö on vähän semmonen, sanotaan ihan kohtalainen, mutta kyllä noi varmaan menee sitten ja taas tohon puhelin soi, mutta en taida vastata nytte, joo. Joo, antaa sen soida vaan, sen puhelimen sitten. Joo. Kun on yksityinen numero, niin en tuu vastaamaan siihen tohon numeroon, mutta jos tähän fanin puhelimeen soitetaan, niin sit vastaan sitten. Ja sit mulle tuli tämmönen. Antaa sen. Joo. Sit mulle tuli tämmönen paketti. Avataan se paketti tähän väliin. Katsotaan, mitä tää paketti on. Ja sieltä kohta alkaa toinen erä tässä ja keritään sitä just avaan tää paketti, mitä tää paketti on syönyt tästä nopeasti sitten. Aika perseestä, kun ei osata soittaa fanipuhelimeen, kun mä en tohon mun omaan numeroon en vastaa, mutta faninumeroon kyllä vastaan. Mitäs täältä tulee? Ottakaa siinä. Kiitos lahjoittaneelle. Kiitos lahjoittaneelle leffasta. Joo, kiitos leffasta. Joo. Ei näytetäkään tätä leffaa, minkälainen tää on, mutta ei se mitään. Joo, ei mulla sitä muuta, eli kiitos leffasta, eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.